Ootko sä seuraava pörssiläinen? Me etsitään tiimiimme LV-insinööriä. Oletko sinä tai tiedätkö kuka se on ja tienaat tonnin rekrytointipalkkia? Mä oon Samuli Kuusio, LV-pörssi Oyn yrittäjä. LV-pörssi on 84 perustettu LV-tuotteita kehittävä, valmistava, maahantuova tukkuliike LV-alan ammattilaisille. Meidät tunnetaan parhaiten aidosta kiinnostuksesta ratkaista asiakkaiden tuotepulmat työmailla ja asennuksissa kustannustehokkaasti ja sujuvasti. Tunnetuimpia tuotteitamme on hanakulmarasiat, vuodonilmaisemmat vesilukot ja räätälöidyt tuoteratkaisut teolliseen rakentamiseen. LV-ala ja varsinkin tuotetietous on ottanut viime vuodet valtavia askeleita eteenpäin. Ja vaikka meidän loistavassa tiimissä on valtava määrä osaamista, puuttuu meiltä talon sisältä LV-alan syvin tietämys. Sen takia me ollaan päätetty aloittaa LV-insinöörirekry. Unelmien mätsi olisi ehkä seuraavanlainen. Ihminen, joka päätynyt putkariksi ja todennut, että vaikka tekijä onkin, kehittyminen kiinnostaa sen verran, että jatkanut opiskelua LV-insinööriksi. Valmistuttuaan suuntautunut ehkä enemmän projektipuolelle, josta työkokemusta kertynyt jo muutaman vuoden verran. Työssään on saanut kokemusta tuotehankinnasta, projektien johdosta sekä ymmärtää työmaiden kulun suunnittelusta luovutukseen asti. Ja ehkä muutamia kertoja miettinyt, mitä tuotteita ja palveluita tarvittaisiin tukkurilta ja osaisi sen myös ääneen sanoa. Jos tuntuu, että me voitaisiin olla oikea mätsi sulle ja sä meille, niin täytään hakemus osoitteessa lvi-pörssi.fi/rekry. Nähdään.